Mun nimi on Riina Laine ja mä oon bodypainting taiteilija. Alun perin mä kiinnostuin bodypaintingista maskeerauskoulussa. Meillä oli siellä bodypainting-jakso ja heti jo silloin niin joku tässä taidemuodossa niin kiehtoi mua. Se oli vähän enemmän kuin pelkkää meikkaamista ja se oli tavallaan vähän kuin maalaisi taulua, mutta elävälle kanvaasille. Riippuen siitä, että minkälaista työtä on tekemässä, että onko se tilaustyö vai onko mun oma taideprojekti, niin välillä mä teen suunnitelman paperille, mutta aika usein mä kerään vaan inspiraatiokuvia ja sit mä maalaan siinä hetkessä sen, mitä tavallaan mun sisältä kumpuaa. Mä oon toki tehnyt esimerkiksi esittäviä kuvia myös iholle, mutta se mikä tuntuu mulle luontaiselta, millä mun on niin kuin jotenkin helppo ilmentää ehkä just niitä tunnetiloja tai jotain tunnelmaa, niin se tapa maalata on hyvin abstrakti. Ja väreillä on ihan hirveän suuri merkitys mulle. Onko ne lämpimiä vai onko ne kylmiä ja onko ne kirkkaita vai maanläheisiä. Värit kertoo tosi paljon. Nämä mun omat teokset, mitä mä teen, niin niissä valokuvalla on hirveän suuri merkitys. Eli se bodypainting on vain yksi väline siinä lopullisessa teoksessa. Eli silloin se teos syntyy sen bodypaintingin mallin ja valokuvan ja maalin kautta. Tämmöiset abstraktit maalaukset, mitä mä teen, niin niissä mä usein pyrin häivyttämään niitä vartalon rajoja suhteessa siihen ympäristöön. Ja tällöin valolla ja varjolla on ihan hirveän suuri merkitys siinä, kuten myös sit sillä maalatulla kuviolla. Sitten mä myös teen tämmöisiä vähän samassa teemassa mallisuhteessa siihen ympäristöön, niin camouflage-maalausta, jossa malli sitten sulautuu taustaan. Eli se voi olla luonto, metsä, se voi olla maisema tai se voi olla joku hieno printtikangas tai joku muu siinä taustalla, jolloin malli tavallaan katoaa ihan täysin. Jos ajatellaan, että mä oon maalannut noin 14 vuotta aktiivisesti, niin silloin ihan urani alkuvaiheessa niin mä jouduin tosi paljon perustelemaan sitä, että miksi mä maalaan alastomia kehoja. Tai monet katsoivat, että siinä on jotain vähän väärää ja moraalitonta. Nykyään sitten varmaankin mun töiden kautta, kilpailumenestyksen ja muun kautta, niin sitten yhä enemmän tää tunnustetaan taiteena. Tämä on taidemuotona vielä aika tuntematon, mutta se on ihmisiä kiehtova. Ja aina kun joku tutustuu, näkee tätä ensimmäistä kertaa, niin moni kyllä kokee sen hyvin voimakkaasti positiivisena ja se kerää katseita ja se kiinnittää aina ihmisten huomiota, että me ollaan kuitenkin kaikki kiinnostuneita ihmiskehosta ja sen takia sitten kun siihen lisätään maali, niin siitä syntyy jotain tosi taianomaista. Olisihan se tosi hienoa, jos kaikilla olisi mahdollista nähdä bodypaintingia, mutta myös kokea itse omalle vartalolle se maali, niin se avaa siihen taas jonkun ihan erilaisen ulottuvuuden, mitä on vaikea selittää ja ymmärtää, ellei sitä ole itse kokenut. Varmaan jokainen meistä on nähnyt joskus jonkun pienen lapsen, jolle on annettu kynä käteen ja sitten se piirtelee omaa ihoansa. Hän ei tiedä, mitä on bodypaint. Se on jotenkin ensimmäinen reaktio, että hei, maalaanpa itseäni. Se on hyvin aito ja luonnollinen taidemuoto ja hyvin monitahoinen. Mä oon silloin urani alkuvaiheessa lähtenyt kilpailemaan varmaan siitä syystä, että mä oon halunnut haastaa itseäni ja testata omia rajojani ja katsoa, että kuinka hyvin mä voin pärjätä suhteessa muihin bodypaintingin tekijöihin. Se kilpaileminen varmaan teki mulle taiteilijana hyvää nimenomaan itseluottamuksen kannalta. Ja mä pitkään mietin vielä sen mun maailmanmestaruuden jälkeenkin sitä, että olenko mä ansainnut sen ja olenko mä riittävän hyvä ja miksi mä voitin. Ja et kun oli niin paljon kymmeniä muitakin tosi hienoja teoksia. Mä muistan silloin mun voittoni jälkeen, niin mun yksi ystävä sanoi mulle, että nyt Riina, niin nyt sun ei tarvii enää miettiä, että mitä muut ajattelee tai että kukaan ei voi enää kyseenalaistaa, että oletko sä hyvä. Niin nyt sä voit oikeasti tehdä sitä, mitä sä haluat ja nyt sä voit oikeasti luoda just sellaisia maalauksia, kun sä itse haluat ja mitkä susta tuntuu hyvältä. Se on ehkä viime vuosina vasta niin kuin avautunut mulle myös. Tai tullut ehkä se luottamus siihen, että mun näkemys on ihan yhtä hyvä kuin kenen tahansa muunkin taiteilijan.